Väkiparta pääsee ottamaan tyhjät kokonaan sieltä pois ja ampuu Lehtoselta hyvä torjunta Keinänen uudelleen Väkiparalle. Ja tuo syöttö on taas sitten todella huolimaton Väkiparalta, ei ole Keinänen siellä päinkään. Väkiparta ja tuolta pyyhkäisee ylhäältä ja nyt ei enää epäonnistuta. Kulmalta pääsee upottamaan sieltä kiekon maaliin. Onko se nyt sitten Rasmus Kulmala, joka sen sinne upottaa? Ei, Kulmala on se, joka syöttää tässä, joten sinne taitaa jäädä Mikko Lainekko sinne jää. Keinänen hakee sitä paikkaa ja Keinäsellä on hyvä laukaus, se tiedetään. Ja Christopher Seppelin karkaa nyt sieltä ja tekee tasoitusmaalin heti alivoimalta pääsyn jälkeen. Kiekko tulee suoraan Christopher Seppelinille, joka tulee jäähyaitiosta ja polkee kiekon perään ja varmasti sinne kilpikäden puolelle. Ja näin se vaan kääntyy ja tasoittuu saman tien. Siitä Piispaselle kiekko, tuo ei aivan mene Humalojalle paikalleen tuo syöttö. Humaloja kuitenkin suojaa nyt hyvin, antaa näpille. Näppi Humalojalle, Humaloja pääsee tulemaan sieltä ja Viska Humaloja ujuttaa vanhanaikaisen sieltä Similän patjan alta. Loistava maali, mutta tässähän saattoi vaikuttaa se, että Hokki on vaihtanut varmaankin ketju puuttumista takaisin entisille. Tässä oli Näppi, Humaloja ja Piispanen. Tässä on kyllä ensimmäistä kertaa samassa ketjussa. Näin on. Niklas Näpille. Näppi ei ollut ollenkaan siinä valmis, että avaus lähtee. Humaloja. Humaloja puolestaan toiselle puolelle. Nyt tulee sieltä Turtiainen tarjoilee ja Markus Piispanen suoraan syötöstä takatolpalta. Olipa kaunis kuvio. Nätti maali. Tällä kertaa kiekko saatiin pelattua sinne puhtaalle hyökkääjälle Piispaselle, että tällä kertaa ei ollut puolustaja, joka pelaa hyökkääjänä Turtiainen siinä maalitekopaikassa, että se nyt tämän maalin ratkaisi, että tämä tuli. Näin on. Nyt sekoittaa kyllä ihan reilusti ketjuja, siellä on nimittäin Laine ja Moisio samaan aikaan jäällä, joten isommastikin nyt ketjuja muokataan. Pyykkönen pääsee tulemaan sieltä hakeja. Oi, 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 sinne painaa nyt tolpan kautta sisään Samu Pyykkönen. Kyllä hieno laukaus Samu Pyykköseltä siellä. Ihan pikkusen liikaa pelaa etutolppa, Similä on tyhjää ja Kilven yläpuolelta löytyy tilaa. Samu Pyykkönen avakauden maalitilinsä. Liinat kiinni ja pakijalan vierestä. Siellä Mikael Seppälä oli mukana matkassa, mutta Pyykkönen upottaa. Kyllä, aivan loistava laukaus Pyykköseltä.